Hyvää aamupäivää myös minun puolestani ja todella hienoa olla täällä tänään. Erja Heikkinen toi hyvin esille, mitä kaikkea onkaan tapahtunut ja minne ollaan menossa. Ja täytyy sanoa, että pitkälle on päästy. Jos katsoo, että itse asiassa moni avoimen tieteen asia on lähtenyt liikkeelle vasta 15 tai 10 vuoden kuluessa, puhutaan aika lyhyestä ajasta, jos tieteen elinkaaria ajatellaan, tieteen muutoksen kaaria. Mutta samaan aikaan on tehty paljon. Ja ihan samalla tavalla kuin Erja Heikkinen toi esille, niin ihan kun itse liikkuu Euroopassa, niin moni sanoo, että niin teillä se avoin tiede on hienossa vauhdissa menossa. Ja moni katsoo siihen, miten täällä yhdessä on tehty asioita. Ja tämä on todella se tausta, mitä vasten akatemiakin näitä asioita on vienyt eteenpäin ja aikoo viedä eteenpäin. Ehkä semmoinen yleinen näkökulma, mikä meillä on ollut, se, että tiede on kansainvälistä. Eli jos akatemia lähtee hyvinkin outlieriksi edellyttämään jotain, mitä kansainvälinen tiedeyhteisö vielä kokee hyvin vaikeaksi, voisi tulla tilanne, että meidän tiedeyhteisö jollakin tavalla sitten kärsisi. Ja sen takia olemme siellä aallonharjan tuntumassa, viemässä eteenpäin asioita hyvin aktiivisesti ja hyvin tarkkaan seuraten monella kentällä sitä, että mitä kannattaa tehdä missäkin vaiheessa, mikä edistää meidän roolissa sitä, mikä tutkimuksessa ja tieteessä sitten avoimuutta vie eteenpäin. Ja sen takia halusin aloittaa tässä ihan lyhyesti siitä, että meidän täytyy seurata paljon sitä, että millä tavalla muut maat etenee. Meille kaikille on tuttu komissaari Moidasin 3 O:ta, Open Innovation, Open Science, Open to the World. Tämä on paljon vaikuttanut siihen, miten komissio asioita vie yhä tiukemmin eteenpäin, täyteen avoimuuteen selvästi pyrkien. Samaan aikaan tietenkin UK:ssa on ollut vahvoja askelia toimia sen suuntaan, että viedään avointa tiedettä eteenpäin. Ja myös esimerkiksi Hollanti on selkeä tavoitteita asettanut siitä, miten paljon pitää olla kultaisella avoimella tieteellä julkaistuja artikkeleita, eli vuonna 2020 100% on siellä tavoitteena. Ja Ranska on vienyt asian myös lainsäädäntöön, eli siellä löytyy tilanteessa, jossa julkinen rahoitus valtiolta, tutkimuslaitoksilta tai EU:lta on vähintään 1/2 sen hankkeen rahoituksesta, niin pitää avata sitä tutkimuksen tulosta, ja tässä lainsäädännön mukaan myöskään tiedejulkaisija ei voi tätä vaatimusta ylittää omilla vaatimuksillaan. Eli meillä on nämä keskeiset eurooppalaisetkin toimijamaat lähteneet hyvin vahvasti eteenpäin, ja se on tietenkin se alue, missä halutaan yhdessä toimia. Jos katsoo ihan tutkimusrahoittajia ja sitä, millä tavalla nämä sitten syöttää eteenpäin, niin tässä on nyt muutamia esimerkkejä, näitä on paljon enemmänkin. Meillä on vielä edelleen luonnollisestikin asteita tässä avoimen tieteen vaatimuksissa ja linjauksissa. Edellytetään esimerkiksi ERC:ssä tai UK:ssa, Norjassa, Ruotsissa avointa julkaisemista aivan samalla tavalla kuin mekin edellytämme sitä asiaa. Datahallintasuunnitelman edellyttäminen on myös kasvava trendi, mutta myös ihan avoimuuden suositteleminen tai avoimuuden edellyttäminen ovat jo joillakin erittäin merkittävillä rahoittajilla siellä mukana. Ja tämä trendi on ihan selvä, tähän suuntaan ollaan menossa ja toinen toisiamme seuraten, toinen toistemme malleista benchmarkaten, miten tämä asia kannattaa hoitaa. No, tässä tilanteessa näiden pohjalta akatemialla on toki meidän omat tavat huomioida avointa tiedettä meidän rahoituspäätöksissä. Ja meillä on hakuprosessissa mukana avoimen tieteen muutama tukijalka, joka me nähdään, että tämä on se asia, millä akatemia näitä asioita voi edistää. Ensinnäkin tietenkin tämä, että on tiedonhallintasuunnitelmat, datahallintasuunnitelmat. Se auttaa siihen, että kun tutkimushanke lähtee liikkeelle, jo silloin mietitään sitä, että milloin se voisi avata, missä muodossa se voisi avata. Koska me tiedetään, että jos se mietitään vasta kun hanke ja meidän rahoitus on loppu, niin voi olla, että ei voida avata teknisesti eikä ole rahaakaan sen avaamiseen. Eli tämän alkuun ottaminen, tämän ajattelun mallin suunnittelun ottaminen alkuun, niin se on selvästi asia, jota haluamme edelleenkin edistää. Toisaalta myös metodien suhteen toivotaan, että niitä voitaisiin avata. Se on vielä sellainen alue, joka selvästi on kehittymässä myös kansainvälisesti, mutta me seuraamme aktiivisesti myös sen asioita. Mutta datan suhteen tietenkin kaikkia eettisiä lainsäädännön sopimusteknisiä asioita noudattaen. Eli pyrimme tukemaan sitä, että avoimuus ei ole kaikki avointa kaikille heti, vaan nimenomaan viisasta avoimuutta. Millä tavalla, missä muodossa, mikä on luottamuksen aste, mikä pitää säilyttää, miten se on myös käytettävissä olevaa, eikä vain avattua aineistoa. Sitten on myös tämä julkaisupuoli, ja akatemia selkeästi edellyttää avointa julkaisemista. Tämä on hyvin vahva vaatimus. Meillä on ollut tämä kultainen ja vihreä pitkään siellä, ja kultaisen kustannukset on meillä hyväksyttäviä hankkeen kustannuksia. Hybridistä keskusteltiin hyvinkin pitkään tässä vähän aikaa sitten, niin se on meillä mukana, että sekin voidaan meidän rahoituksella maksaa, mutta olemme sinne kirjanneet sellaiset muodot, että tätä tullaan seuraamaan hyvin tarkkaan.
Toivottavasti tästä asiasta päästään jossain vaiheessa myös eroon. Mutta tässä tilanteessa nähtiin, että tämä on tärkeää meidän tiedeyhteisön kannalta myös tämä hybridimalli ottaa tähän mukaan. Ja sitten tietenkin dataan vielä liittyen suositellaan näitä kansallisia repositoreita ja datanhallintapaikkoja, mutta myös kansainvälisiä. Eli me emme halua rajoittaa tiettyyn paikkaan, pitäisi laittaa. Tieteenalat ovat hyvin erilaisia, eli se mikä paras on, mikä tukee eniten toimintaa ja tiedettä, niin on se, mitä tutkija toki voi ihan itse valita. Me vain suosittelemme muutamia hyviä paikkoja. Eli jos katsoo, miten akatemia avointatiedettä edistää, niin se on hyvin kokonaisvaltainen, kuten Eero Heikkinen toi esille, vielä ehkä enemmän kokonaisuutta halutaan viedä eteenpäin osana tiedeyhteisöä, osana toimijoita, sekä kansallisesti että kansainvälisesti. Eli yksi tapa edellyttää todella avointa julkaisemista. Se on tiukka vaatimus ja se tarkoittaa todella myös sitä sitten käytännössä. Toinen on tämä tukeminen. Eli kun tuetaan datanhallintasuunnitelman pyytämällä, niin tuetaan sitä tutkimuksen kehittymistä siihen, että avaaminen on helpompaa. Se on osa arkipäiväistä toimintaa. Me haluamme edistää myös meidän omaa toimintaa, sen avoimemmaksi tekemistä. Ja sitten myös akatemia toimii kansainvälisillä foorumeilla ja tuo esille Suomen kantoja avoimen tieteen liittyen ja toisaalta tuo tänne päin sieltä hyviä esimerkkejä, hyviä käytänteitä. Eli nämä neljä on ne tavallaan ne kivijalat, minkä varaan on toimintaa rakennettu ja varmaan jatkossa myös rakennetta. Mä otan vähän, missä me nyt ollaan näiden suhteen. Eli ensin tämä avoin julkaiseminen. Eli onko nämä julkaisut avoimia? Ja meillä tulee loppuraportteja. Aina nyt tämän Jyrki Hakapään, että analysoinut tässä ja todettiin, että tänä vuonna tässä raporteissa niin 48,5% julkaisusta kerrottiin olevan avoimia. Ja luku on pieni tai suuri, riippuen mistä katsoo, mutta itse asiassa nämä ovat hankkeita, joilla ei ole ollut hakuvaiheessa tiedossa, että akatemia edellyttää avointa julkaisemista. Ja sen takia me nähdään, että tässä on varsin positiivinen tulos. Tämä näyttää myös hyvältä huippuyksikköraporteissa. Eli selvästi tilanne on kehittymässä siihen suuntaan, mitä ATT-hankkeessakin monta vuotta on haluttu viedä eteenpäin. Ja tämä toki vaatii yhteistyötä tutkimusorganisaatiosta, tutkijalta monella tavalla, mutta meillä tämä näyttäytyy raporttien kautta täältä tämä tilanne. Eli hyvää kansainvälistä keskitasoa ollaan jo tässä ryhmässä, tässä otannassa. Mutta muutama kysymys tietysti on herännyt, että kolmasosa monografioista on avoimia. Liittyykö se opinnäytetöiden merkitykseen tai johonkin muuhun? Ja myös 2/3 hankkeesta kertoo avanneensa tutkimusaineistonsa muiden jatkokäytettäväksi. Ja nämä kaksi on sellaisia, joita täytyy paneutua tarkemmin. Ehkä teilläkin on ajatuksia, että mistä tämä kertoo, mitä siellä oikeastaan tapahtuu siellä kentällä. Ja sitten vielä avoimuushan sinänsä on arvo, mutta sen arvon kautta tavoitellaan laajempaa vaikuttavuutta, tutkimuksen laatua, montaa muuta asiaa. Ja tämä tietysti vaatii sitten syvällistä analyysiä, millä tavalla esimerkiksi Suomessa edennyt avoin tiede lopulta näyttäytyy vaikka meidän tutkimuksen laadun tai vaikuttavuuden tai uudistumisen kannalta. Ja se tietysti edellyttää esimerkiksi tieteen tilan tai muun tyyppistä laajempaa analyysiä. Siihen varmasti jossain vaiheessa myös pääsemme. Eli tämä oli sitten julkaisusta. Jos katsotaan sitten niin kuin tieteellistä käytäntöä yleensä, niin me nähdään, että avoin tiede on vahvasti osa hyviä tieteellisiä käytäntöjä. Sillä tavalla se on mukana siinä arkipäiväisessä ajattelussa, miten tutkimusta tehdään, minkälaiset arvot ohjaa meidän tutkimuksen tekemisen työtä. Meillä on tietysti kansalliset TEN-ohjeet, myös ALLEAn näistä asioista ohjeista. Nämä kaikki on myös meillä, meidän hakemusasioissa ja muissa vahvasti mukana. Sitten päätöksenteossa avoin tiede on akatemian hallituksen päätöksellä yksi akatemian tiedepoliittisia tavoitteita meidän tutkimusten päätösten perusteissa, TRP:ssä näistä puhutaan. Ja meidän haku- ja arviointiohjeet ovat kaikki netissä kaikkien saatavilla. Tämä ei ole ihan joka rahoittajalla tämä tilanne tällainen. Meillä se on ihan päivän selvää, että ne on siellä, mutta todella se on yksi osa siinä. Ja me on pohdittu, että miten sitten vielä voisimme olla avoimempia siitä, mitä akatemiassa tapahtuu tämän avoimen kulttuurin osalta. Me pidetään hakuinfoja, Ask and Apply Gear, tuolla on paljon osallistujia, kerrotaan tarkemmin siitä, kuullaan myös mikä on epäselvää ehkä meidän omassa avatussa ohjeistuksessa. Ja akatemia julkistaa rahoituspäätösten jälkeen niiden hakemusten arviointiin osallistuneiden asiantuntijoiden nimet kunkin päätöselimen nettisivuilla. Olemme myös nyt aloittaneet kirjaamaan ylös, mikä on kunkin rahoituspäätösten peruste. Ainahan se peruste on ollut siellä, mutta sitä ei ole hakijalle kerrottu selkeästi, eli nykyisin jokaisessa rahoituspäätöksessä on lyhyt teksti, missä kerrotaan, että minkä takia toimikunta päätti näin päättää, kun rahoitushakemusta päätöstä teki. Ja nämä näkyy kaikille hakijoille. Näitä on tehty jo pitkälti yli 4000 kappaletta, näitä kirjauksia sinne.
Sitten viimeinen tämmöinen asia liittyy meidän dataan. Akatemialla on valtavasti dataa, monenlaista dataa, ja opimme myös itse sen, että sehän vaatii hyvän suunnitelman, miten se avataan. Ja mielellään silloin, kun lähdetään keräämään sitä dataa. Eli nyt me on avattu kaksi ensimmäistä meidän omaa kyselyaineistoa, jotka ovat tuolla nettisivulla nyt marraskuusta alkaen. Löytyy linkki FST:hen, missä ne on avattu. Ne liittyy Tieteen tila 2016 -hankkeeseen. Toinen liittyy tohtoreiden vaikutukseen yhteiskunnassa ja toinen tutkimuksen laajempaan vaikuttavuuteen yhteiskunnassa. Kumpikin on mielenkiintoinen setti, että jos näissä asioissa töitä teette, niin kannattaa käydä vilkaisemassa, onko niistä hyötyä ehkä myös teille. Mutta tässä oli periaatteena nimenomaan se, että kun on vastaajat käyttäneet aikaa, meidän henkilökunta käyttänyt aikaa, analysoitu sitä asiaa, niin saadaan se työ myös muiden käyttöön, jotka sitä haluavat ehkä käyttää. Sitten vielä neljäs kivijalka tässä meidän työssä on tämä kansainvälinen toiminta, eli osa tiedeyhteisöä olemme mekin, ja nimenomaan nähdään tämä meritoitumisasia nyt selkeänä isona asiana, mihin täytyy päästä eteenpäin, niin kuin tässä aikaisemmin otettu esille. Tämä komission raportti on mielenkiintoinen, se listaa sitä, miten meritoitumisessa voisi katsoa avointa tiedettä mukana, ja toivotaan, että sen viitoittamana päästään eteenpäin. Siinä on ihan hyviä käytännönläheisiä asioita mukana. Olemme myös mukana rakentamassa myös Open Sciencein kautta, Science Europein kautta näitä yhteisiä eurooppalaisia kannanottoja avoimen tieteeseen aineiston käsittelytavat tällä hetkellä työn alla. Ja myös seurataan aktiivisesti muiden toimia, että voidaan tuoda näitä meidän käytäntöön. Mutta kaiken kaikkiaan kaikki nämä neljä toimintaa, vaikka akatemia tekee niitä, niin me ei suinkaan tehdä niitä yksin, vaan ajatus on tehdä niitä vahvasti yhdessä. Edelleen otin tämmöisen vanhan kuvan, mikä on ATT-hankkeen nämä ryhmäjaot ja millä tavalla oltu mukana, että on tämä strategiaryhmä, expert-ryhmä ja sitten lukuisa määrä työryhmiä. Ja siellä on mukana varmaan melkein kaikki, mitä voi kuvitella, mitä organisaatioita on mukana. Ja akatemia on myös vahvasti mukana näissä kaikissa tasoissa. Ja minusta tämä on se ATT-hankkeen voima ollut, että me on jaettu yhteisiä ongelmia, tunnistettu niitä ja itse kukin viety omassa roolissa eteenpäin niitä. Ja tämä uskon, että tämä jatkuu myös sitten tässä ATT-hankkeen jälkeisessä ajassa, joka nyt kohta tässä koittaa. Eli melkein loppuun niin vielä tämä, eli me käytiin läpi, että mitäs me on sitten tehty tästä ATT-tiekartan asioista. Tässä on vihreällä pukilla, mitä me mielestäni olemme saaneet aikaan, ja punaisella sitten työt, mitkä vielä vaatii lisää toimia. Ja toki tässä osassa tiekartta edellytti meitä vaatimaan jotain tai kertomaan jotain ja sitten vähän edistämään, että nämä nyt ei kaikki ehkä ihan yhtä vahvoja ole, mutta olemme siis toteuttaneet sen, että vaadimme tutkimusaineiston hallintasuunnitelmaa, vaaditaan avointa käyttöpolitiikkaa tutkimusinfroilta. Eli jos on sellainen hakemus infroista, jolla tätä ei ole, niin se ei ole rahoitusta akatemialta saanut. Me on myös kerrottu nämä avoimessa julkaisemisen periaatteet, miten ne myös rahoituksessa huomioidaan meillä, ja myös miten arviointi tapahtuu, minkälaista arviointiperiaatteet meillä on siellä. On edistetty avoimuuden arviointia yleensä, läpinäkyvää mittaamista, ja tiedonhallinnan hyvän tiedon osaamista myös meidän rahoittamissa hankkeissa. Ne, missä me ei ole niin pitkälle päästy, on tämä urakehitysasia. Näkisin, että tässä on yksi talko, missä pitää Suomenkin ottaa vahvasti askeleita eteenpäin nyt, että saadaan tämä vietyä eteenpäin. Tämä on todella tärkeää. Tämä on ehkä sellainen kynnyskysymys nyt seuraavaan tasolle tässä avoimuudessa pääsemiseksi. Menetelmien vertaisarviointi on myös asemissa. Emme ole kovin pitkällä olleet. Se johtuu tietysti paljon tiedeyhteisön tilanteesta ja se on aika monipuolinen asia. Tämä toivoisi, että tämä jollakin tavalla liikkuisi nyt yhteisvoimiin sitten vielä pidemmälle ja vielä avoimemmaksi. Ja rahoitusinstrumentissa on tehty päätös, että mitään omaa instrumenttia ei ole haluttu rakentaa tähän, vaan julkaisukustannukset on sitten suoraan meidän rahalla voidaan hoitaa. Eli ei tule lisää byrokratiaa, että joku hakisi jotain rahaa saadaksensa aikaan jotakin, vaan se on luonteva osa sitä normaalia hankerahoitusta ja hankerahoituksella tehtävää työtä. Eli yhteenvetona me on oltu vahvasti sitoutuneet tähän tiekarttaan, toimittu hyvin monella eri tasolla. Ja on nähty, että tämä on erittäin hyvä toiminta ollut, tämä yhdessä tekeminen ja erilaisten roolien yhteensovittaminen. Työtä pitää tehdä jatkossakin. Meillä on aikamoinen tiennäyttäjän paikka tällä hetkellä, koska monet katsoo siihen, mitä Suomessa tehdään. Ja se kannattaa myös hyödyntää. Meitä myös kuullaan kansainvälisillä kentillä. Visio on hyvä. Siinä on vielä saavutettavaa. Monet keinot on edelleen hyviä. Uusiakin varmasti tulee eteen. Ja tarvitaan siis toimia tämän nykytilan ylläpitämiseen, mutta myös kehittämiseen, että pääsemme näissä eteenpäin. Kaiken kaikkiaan meidän tavoite on arkipäiväinen asia, eli toivotaan, että jossain vaiheessa avoimuus on yhtä tavallista tutkimustyön suunnittelutotuksessa kuin meillä on esimerkiksi se, että kaikki käyttää tietokonetta, kun ne tekee
tutkimustyötä. Näillä sanoilla niin kiitoksia ATT-hankkeesta kaikille, jotka ovat mukana, ja tehdään yhdessä töitä myös jatkossa. Kiitos.